Joo, mitä menee? Se on se, mitä täällä. Ja tänään me ollaankin jäätyneessä Miatassa. Tehdään Miataan nyt cold startti. Eli viimeksi oli käynnissä silloin, kun me laitettiin tuota radion tätä konsolia tähän kiinni. Ja nuo mittarithan ei ole tuossa pysyviä. Me pistettiin kokeeksi vaan, että miltä tuo näyttää. Ja joo, tänään mun pitäisi vaihtaa kytkinsylinteri. Vanha nimittäin vuotaa nestettä. Ja mä en haluaisi, että tämä auto vuotaa yhtään mitään. Niin nyt meidän pitäisi vaihtaa uusi kytkinsylinteri. Mutta sitä ennen meidän pitää lyödä auto käyntiin ja viedä se talliin. Kytkin pohjaa. Lähti käyntiin. Ja tässä kytkimessä ei ole kyllä yhtään tuntua nyt. Ei yhtään. Meneeköhän vaihe päälle? Menee. Kyllä se toimii vielä, mutta ei siinä oikein tuntua oo. Se vuotaa sitä jarrunestettä, niin, tai kytkinnestettä, no sama nestehän se on, niin sitten se haukkaa ilmaa ja sitten sinne tuntoo ja sitten saa ilmailla. Ja sitten uusi rattikin pitää tilata. Tää saa nyt lämmetä täällä. Pistetään vähän lämpöä puhaltaankin, niin lämpenee tää auto vähän. No niin, nyt meillä alkaa ole Miata sulanut. Ja nyt me voitais sitten ajattaa sisälle. Sitä on vähän pienemmälle tuota puhallusta. Ja ilmastointi pois. Vähän meinaa sutata. Pitäis varmaan ottaa tuo talli auki. No hei. Mä annan tää varmaan nyt kuivua kunnolla täällä, ennen kuin mä menen tonne autoalle. Pop the hood. Ja siellä se tehomylly makaa. Kyllä lähtee. Ja auto nousee ylös. Se on siis... Hetkinen, näkyykö tää? Se on siis tuolla. Tuolla vuotaa. Eli varmaan rengas irti ja... No sitten varmaan pääsee vaihtamaan sen. Uskoisin näin. Näyttää aika helpolta. Ei tossa ollutko. Tuossa oli kiinnityspultti, tuossa oli kiinnityspultti. Ja tuohon tulee sitten se nestelinja. Otetaan rengas pois. Mä haluaisin kyllä sitten jossakin välissä putsata nämä kaikki täältä ja maalata kunnolla. Tuoltakin on näköjään lähtenyt alustamassa pois ja tullut teltiä näkyviin, niin putsattais tää kunnolla ja maalattais kaikki ja näin. Mutta nyt me päästään jo tonne kytkinsylinteriin käsiksi. Se on aika helpon näköinen. Mä otan aikaa ton linjan tosta irti ja sitten mä otan itse sylinteri. Voitais kyllä laittaa nyt tonne litra jarrukliineriä. Ja mä pistin tommosen pellin tohon alle, niin pitäis toivon mukaan valua kaikki sinne. Ainakin lähelle. Ai ettäkö puhistella. Koitetaan nyt puhistella tuo kunnolla ja sitten otetaan vanha sylinteri irti. Meillä on tässä nyt vanha sylinteri ja tässä on uusi. Nyt vaan tehdään päinvastoin kaikki. Eli ruuataan tää sylinteri kiinni, sit siihen putki. Sen jälkeen sitten pitää täyttää tuo kytkinnestesäiliö ja alkaa ilmailemaan. Mä voisin vielä vähän putsata tuota ennen kuin mä pistän uuden kiinni. Siellä on nyt uusi menossa paikoille. Aika simppeli oli vaihtaa. Nyt kun vielä ilmaus menisi putkeen, niin sitten olisi hyvä. Mä otan varmaan tuo ilmausruvi auki ja käyn täyttämään tuon säiliön ja annan sitten painovoimaisesti valua sen niin paljon sieltä tulee ja sen jälkeen sitten ruveta ilmaamaan.
Siellä meillä on nyt uusi kytkin sylinteri kiinni ja nyt sitten alkaa ilmaus. Nyt mä oon valutellut sitä, tai avannut tuo ilmaruuvi ja sitä tulee pikkuhiljaa läpi tuolta. Nyt mun pitää sitten käydä hakea joku, joka tulisi mukaan ilmaamaan tän loppuun. Eli toinen polkee hytissä, poljinta, painaa pohojaan. Mä avaan ilmaruuvin, päästän sieltä kaikki pois, sitten pistää ilmaruuvin kiinni, sitten päästään polkimesta ja polkee taas. Ja näin se sitten ilmaantuu. Käy vaan hakee joku, joka tulisi ilmaamaan. Sitten pohoja. Tuleeko lattia? Eikö, tässä on vain peltiä ollut. Sitten pumppa. Alkaa liikkua täällä. Joo, nyt me ollaan saatu kytki ilmattua ja kyllä siitä tuli 100 kertaa parempi. Äsken se tuntui siltä, että puolet oli tyhjää ja sitten vasta alkoi tapahtua, mutta nyt heti tästä näin, niin se on paljon jäykempi ja joo. Se on hyvä nyt. Ja nyt sitten kans läpäläpkautettiin noita Mondean stansevanteita tuohon eteen. Piti testata, että miltä näyttää. En tiedä. Näyttää paljon isommilta nuo vanteet, vaikka molemmat on 16-set ja melkein samankokoinen kumi. Näissä oli... mikähän näissä oli? Molemmat on kumminkin 9-leviät vanteet ja näissä oli 20 ET ja näissä oli 15 ET. Ja tässä on 195-40 16-ne. Ja olikohan tässä... Mikähän tässä oli? 195-45 16-ne. Heitä kommentteja, miltä tuo näyttää. En tiedä sitten, laittaisiko ensi jakso joku toiset vanteet vai kunnostaisiko nämä paikalla olevat. Pitäisi ainakin lippa hioa ja sitten varmaan värittää tai jollain muulla värillä tämä keskiö. Ja sitten 500 litraa lakkaa päälle, niin alkaa kiiltämään. Ja tässä on näköjään jollakin jäänyt homma vähän keske. Mutta katsotaan. Katsotaan, että kunnostetaanko nämä vanteet vai hommataanko joku kiinantinat. Ensi kesäksi vai mitä tehdään? Heittäkää sinne kommentteihin teidän mielipiteet. Mä pistin muuten näihin kangasmattoihin tämmöstä kosteussuojaa. Ja toimii aika hyvinkö? Ei imeydy vesi ollenkaan. Sijaa tuohon pinnalle vaan. Näyttäähän joltain lasinpaloilta. Mä ajattelin, että kuravesi ei imeydy niin äkäisesti sitten, kun käyttää tämmöstä. Tää oli kengille tarkoitettu, mutta menee hyvin kangasmatoissakin. Tämä video alkaa olla nyt tässä. Paina tykkää, jos tykkäsit ja jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!